Tosi usein mutta kysytään se, että voiko unta nukkua pankkiin? No ei, mutta toisaalta kyllä. Eli joo, ei sitä unta oikein voi minnekään varastoida, mutta mä näen sen myöskin niin, että jos ihminen näkee vaivaa oman nukkumisen eteen ja luo sinne hyvät unen rytmitykset, hyvät omat tekemiset siihen nukkumiseen, eli ihan omat rutiinit, miten sä sitä unta huolehdit ja otat sen huomioon joka päiväisessä elämässä, niin itse asiassa se on vähän niin kuin pankkiin laittamista. Eli elämässä sattuu ja tapahtuu, voi tulla ylläreitä. Ja nyt jos sulla on kuitenkin olemassa siellä hyvät rutiinit siihen nukkumiseen liittyen, ja sulla ei ole valmiiksi mitään univajetta siellä olemassa, niin kun niitä ylläreitä tulee, ja sitten kun sitä palautumista kaivataan vielä enemmän, niin sulla onkin tavallaan lähtökohta ihan hyvä sille. Versus se, että siellä ei ole mitään systeemiä olemassa, ehkä jo valmiiksi vähän univajetta, sitten tulee se ylläri, niin sitten niitä haavoja nuollaan kyllä tosi pitkään sen jälkeen. Eli todellakin, kyllä sä pystyt vähän varustautumaan siihen huomioimalla sitä omaa nukkumista, ottamalla sen osaksi muuta terveellistä elämäntapaa. Ja se ei paljon vaan se voi olla 1-2 juttua, mitä sä teet nukkumisen eteen. Ja sillä sä tavallaan mahdollistat sen, että kun tulee niitä ylläreitä, niin koko elämä ei käynyt päälaelleen.